Tänään tutustutaan Certina uuteen, paljon odotettuun DS Action Diver-mallistoon nyt 38 millin koossa. Tämä koko sopii mainiosti heille, jotka etsivät klassisempaa ja maltillisemman kokoista, helposti istuvaa sukeltajan kelloa. DS Action Diver on jo pitkään ollut kelloharrastajien suosikki, kun hakusessa on aito, iso 6425-sertifioitu sveitsiläinen diveri, joka tarjoaa poikkeuksellisen hyvän hinta-laatusuhteen. Nyt tähän malliin on lisätty paljon toivottu keraaminen kehä. Keraamikehä säilyttää aina kiiltonsa, värinsä, eikä käytännössä naarmunut arjessa koskaan. Kellossa on Certina uusi DS Concept Extreme Shock Resistance rakenne. Käytännössä se tarkoittaa, että kello kestää entistä paremmin iskuja ja tärinää. Rakennetta on vahvistettu yhä useammalla tukikerroksella ja ruuvikiinnityksellä. Ja mallistosta löytyy kyllä jokaisen makuun. On tää titaani, terästä, on kaksisävyistä ja jopa mustaa PVD-pinnotettua mallia. Nämä uudet DS Action Diver-mallit löydät meidän verkkokaupasta hovisbat.fi ja Vaasan myymälässä. Tervetuloa tutustumaan!